Mitä asioita olisi hyvä huomioida ennen ilmoittautumista näyttelyyn? Tarkasta koiran kunto. Mikäli koira on lihava tai laiha, tee tarvittaessa muutokset liikuntaan ja ruokavalioon ajoissa. Jos koira tarvitsee trimmausta tai siistimistä, selvitä ajoissa, kuka koiran trimmaa. Muistathan myös rokotukset ja antidoping-säännöt. Mene Kennelliiton tapahtumakalenteriin ja kirjoita roduksi sileäkarvainen noutaja. Paina sitten hae-painiketta. Avautuu lista näyttelyistä eri paikkakunnilla, joista voit valita sopivan. Näyttelyn omalta sivulta löydät tiedot ilmoittautumisesta ja esimerkiksi tuomareista. Ilmoittautuminen lähes kaikkiin näyttelyihin tapahtuu Showlinkin kautta. Showlinkin lomake neuvoo sinua ilmoittautuessa.